Niin. Ja kun mut kohta se Reijo setä varmaan opettaa, että kuka on tämä iso poika? Terve Reijo! Terve! Tässä on Topi, joka on ihan kohta 7 vuotta ja Topi haluaisi vähän oppia hiihtämään. Me ollaan Topi muuten joskus tavattu ekollakin. Muistanko väärin? En muista. Oliko Topi 3 silloin? 3-vuotias poika ensimmäistä kertaa suksilla. Kokeilepa seistä siinä. Seiso. Topi, noin hyvä. Nyt lähdetään kävelemään sukset jalassa. Noin. Näin. Ja kävellään eteenpäin. Kävele. Sitä pitkin tätä näin. Hyvää. Loistavaa. Hyvä Topi. Hyvä Topi. Kävely onnistuu hyvin. Noin. Loistava. Hyvä. Nyt Topi, minä muistan. Se oli ensimmäinen kerta suksilla. Ootko käynyt hiihtämässä tässä välissä? Hyvä. Nyt me nähdään sitten, mitä sä oot oppinut, ja minä opetan sulle lisää. Lähdetkö mun kanssa hiihtämään? Hyvä. Omien lasten kanssa liikkumisessa on mun mielestä tosi tärkeää, että se on hauskaa ja että lapselle annetaan virikkeitä. Että sellainen niin kuin pakonomainen valmentaminen on mun mielestä tarpeetonta. Haluaisin kohta mäenlaskua. Me mennäänkin laskemaan mäkiä. Mistä arvasit, että me mennään laskemaan mäkiä? Tässä tilanteessa mun mielestä Reijo toimi oikein esimerkillisesti. Eli kun lapsi halusi mennä mäkeen, niin sitten sinne mäkeen mentiin. Eli seurattiin sen lapsen omaa halua siihen liikkumiseen. Millä lailla sä halusit laskea sitä? Kyykyssä. Näytäpä tässä näin, minkälainen kyykky on. Hyvä. Ja kyykky on sillä lailla, se on turvallinen laskea. Siinä jos kaatuu, niin tippuu matalalta. Hyvä. Nyt me mennään tuohon mäkeen. Minä teen ladun ja sinä lasket latua pitkin, eikö niin? Tärkeintä on lasten hiihtämisessä, että lapsi on mahdollisimman paljon suksilla. Ja silloin se pitää olla hyvin lapsen ehdoilla tapahtuva se liikkuminen. Kaikenpuolisen tämmöisen koordinaatiivisen kehittymisen kannalta niin hiihto on siinä mielessä erittäin hyvä laji talvella. Pylly alhaalla ja pää ylhäällä, silloin menee hyvin. Silloin näkee hyvin. Nyt on oikeat asennot. Nyt mä käännytään toisinpäin. Ja me kokeillaan, miten meiltä onnistuu tämä. Nyt lähdetään. Ootko valmis? On. Paikoillenne. Valmiit. Työnnä. Nyt. Tuommoinen nopeasti kasvava nuori, niin sille tekee erittäin hyvää tämmöinen tasapainoharjoittelu, jota pystyy tekemään alamäkiä hiihtämällä ja kaikkia leikkejä ja pelejä tekemällä sukset jalassa. Että koordinaatiivisen kehittymisen kannalta niin hiihto on erittäin hyvä laji talvella. Minä vien sua mäkiä ylös. Ja sä tulet hississä mäen ylös. Vietiin sitä remmeistä kiinni. Näin. Ja nyt mennään. Tuu mukana. Perässä kävelle. Noin. Kaikkein kriittisin asia on tässä mäen nousemisessa aina se, että miten hyvin se suksi pitää tai miten sitä mäkiä pääsee ylös. Ihan suoranaista semmoista lasten niin kuin vetämistä ylös ei kannata harrastaa, mutta sitä, että autetaan joko sauvoilla vähän vetämällä tai sitten niin takapäin tukemalla sillä tavalla, että päästään kävelemällä tätä mäkiä ylös. Eikä haittaa mitään, vaikka kaatuu välillä. Siitä pääsee kyllä ylös. Tietenkin pääsee. Noin. Mennäänkö tuolta ihan ylhäältä asti? Joo. Koko matka lasketaan. Joo. Pitkä lasku. Hyvä. Okei. Okay. Mutta vauhti pitää olla kova. No siitä tulee kova vauhti, jos sinä ja minä mennään yhdessä. Anna mulle sauvat kokonaan pois. Me ei tarvita sauvoja sulle ollenkaan sitä laskua. Semmoinen, mihin helposti vanhemmat kiinnittää huomiota, on se, että kun lapsethan ei oikeasti osaa käyttää niitä sauvoja ollenkaan. Ja hyvin luonnollista on se, että ne tulee tosi myöhään niiden sauvojen käyttö. Se on ihan suoraan siitä hiihtämisen määrästä kiinni, milloin ne sauvat tulee luontaisesti käyttöön. Niihin ei kannata kiinnittää oikeasti yhtään mitään huomiota. Hyvin menee, hyvä. Vielä omilla jaloilla.